Moi! Nyt on perjantai ja mulla tuli mekko eilen, jonka mä tilasin meidän teatteritaidepaska esityksiä varten, koska me sovittiin, että meillä on yhteinen pukukoodi punainen. En tiedä miten sopii mun tukakaan, mutta ihan hyvä. Mulla ei ole mitään punaisia vaatteita ja myöskin aika huonosti löytyi nettikaupoista punaisia vaatteita, mutta Asoksen aleista Love Trope merkkinen mekko. Tää on ihan super ihana. Mä voin näyttää tän teille. Okei, mä en tiedä, miten te nyt näkisitte tän. Tää ei nyt istu jo täydellisesti, koska mä en saanut itse vedettyä tuolta vetskariin takaa kiinni. Mut eiks oo kaunis? Mä oon ollut Anniksella päivän ja alkoi vähän kyllästyttää. Ja me ei ollut poikaistakaan oikeesti ehditty tekemään mitään rauhassa yhdessä pitkää aikaa. Niin, ikävä on kova. Ja nyt me mennään Reposaareen, me mennään syömään merimonkkiin. Ja sit mä ehdotin, että olisiko joku jälkiruokapiknikki, mutta täällä on kyllä aika kylmä. Mut katsotaan. Carried the way that should be mine. Jesus Christ, the way, the truth, and the light. Mercy, which I can't describe. Me saatiin jälkkärit mukaan. Mä en kyllä tiedä mihin mennään syömään, kun täällä tuulee niin paljon. Jos tuolla on liian kylmä, niin me voidaan vaan syödä nää autos. Vaikka ei se on niin kivaa. Me tultiin tänne merimestan luo syömään jälkkäri. Ajateltiin vaan, että päästään istumaan ehkä tuohon terassille. Mun mielestä toi ravintola ei ole nyt auki. Mä jotenkin houkuttelee tää Maria juttu enemmän. Mä en kyllä ymmärrä, mitä ihmiset kuvaa samalla, kun ne ajaa, että niillä on semmonen teline sille. Koska mä ainakin koko ajan niin kuin katson tätä kameraa ja mietin, että pysyykö se nyt paikallaan ja kaikkea. Toisaalta mulla ei siis ole mitään telinettä. Mutta nyt me varmaan lähdetään ajelemaan kotiin päin vai?